Mä otan tämän haasteen vastaan Padelkingiltä, Heidi Suomelta. Ja tällä lailla liikunnasta kulttuuri ottaa nyt kopin. Ja totean tässä, että teatterin toiminta voi myös osaltaan edistää syrjään ajautuvien nuorten yhteiskunnallista yhdenvertaisuutta siten, että esimerkiksi tältä teatterilta käsin järjestetään paljon kouluilla ilmaisutaito-opetusta ja draamatyöpajoja. Ja meidän joulukonsertin tuotto muuten ohjattiin nuorten mielenterveystyöhön. Ja sitten täällä käy pitkin näytäntövuotta aina työharjoittelijoita ja tettiläisiä vähän tutustumassa teatterityön tekemiseen. Ja koska minulle itselleni teatteri on ollut tärkeä harrastus silloin nuorena aikuisena, ja olen kokenut, että sillä oli tosi iso merkitys ihan mun oman identiteetin kehittymisen kannalta, niin siksi haastan miniteatterin ja sen toiminnanjohtajan Suvi Seppälän, ja toivon, että Hämeenlinnan teatteri tekee pian yhteistyötä miniteatterin kanssa.